HAMK Smart-tutkimusyksikössä ollaan edistetty jo hetken aikaa pelimoottoria ja siihen liittyvien teknologioiden, kuten VR, hyötykäyttöön niin omassa koulutuksessa, mutta myöskin yrityksissä ja eri tahoissa. Vattu valmistavan teollisuuden virtuaaliset tuotteet -hanke oli suunnattu valmistavan teollisuuden yrityksille. Tarkoituksena oli tuoda kokeilujen, tutkimusten ja konkreettisten pilottien avulla teknologian tuomia uusia mahdollisuuksia ja hyötykäyttökohteita esille. Pilotti 1 oli koneen kanssa yhteistyössä tehty koulutussovellus. Arvioitiin ja tutkittiin, että mitkä ne on ne haasteet nykyisissä opetusmenetelmissä, ja sitten tällä uuden teknologian avulla yritettiin löytää siihen uusia ratkaisuja. Mä olen itse ollut opettamassa erilaisia menetelmiä ja valitettavasti ne käy niin, että usein tulee itse kerrottua vähän eri tavalla ja tämä VR-teknologia tuo sen, että se on yhdenmukaista se opetus kaikille sitten. Ja tässä on se hyvä puoli VR-teknologiassa, että ei tarvitse käyttää numeroita, ei tarvitse englanniksi tai miksikään muuskaan kieleksi välttämättä kirjoittaa kovin paljon sitä sisältöä, että päästään aika pienellä tekstillä tai muulla, mikä sitten aiheuttaa herkästi sitä käännösongelmaa tai tulkintaongelmaa sitten käännöksissä. Hyödyllisin asia on se toistettavuus, että asia pystytään toistamaan täsmälleen samalla tavalla ja opettaa kaikille täsmälleen samalla tavalla. Silloin kun meillä ei ole tasalaatuista opettamista, niin sitä on hirveän vaikea vakioida ja parantaa sitä opetuslaatua. Me voidaan paljon paremmin tutkia sitä prosessia, että mikä siinä menee pieleen tai mitä asiaa ei ymmärretä siinä opetuksessa, jonka jälkeen meidän on paljon helpompi nostaa sitä opetuksen tasoa. Me voidaan silloin muokata myöskin sitä opetusta siihen suuntaan, mitä me saadaan palautetta siitä, ja tämä parantaa sitten kokonaisoppimista. Uskon, että tästä on sekä koneelle että HAMKille iso hyöty, että päästään yhteistyössä näitä asioita tekemään, että saadaan sekä näkyvyyttä että sitten ihmisiä mukaan tämmöiseen VR-teknologiaan. HAMK ja yleensäkin yritysten rooli on tämmöinen nuorten opettaminen teollisuuden piiriin. Ja sitten taas toisaalta HAMK tuo niitä uusia tutkimusmenetelmiä tai tapoja tai tuloksia siihen teollisuudelle. Kaikki yhteistyö, mitä tehdään, kun se on lähtee konkreettisista tarpeista ja asioista, niin silloin se on minun mielestäni täysin oikein suuntaista aina.